täällä sitä taas ollaan. Heikin lähiruokaa-sarjan uudet jaksot pyörähtävät käyntiin ja tulossa on paljon kohtaamisia erilaisten lähiruuan tuottajien kanssa. Mukana on myös paljon mielenkiintoisia kotimaisia raaka-aineita ja paikkoja. Emme ole myöskään unohtaneet ruuanlaittoa. Tiedossa on jälleen joka jaksossa herkullista ja yksinkertaista ruokaa, jota laitamme mielenkiintoisissa paikoissa vieraitteni kanssa. Tervetuloa mukaan!